you're watching NHL without a map. North country winters keep getting me down. Lost my money playing poker, so I had to have a nap. Servus Kahaidis. We are in Philly now. Älä ollu. Ollu. Ihan vittu. Ollaan saavuttu eilen illalla Philadelphiaan. Käytiin vähän raapaseen tossa halteriin. Käytiin raapaseen halteriin. Et sä voi noin sanoa, ei se. Vittu, me ollaan lähti. Lähti toi noin. Tuntuma. Aika huono. Mä vedin omasta mielestäni aika hyvin. Hyvin tuli. Nyt joo. Itse asiassa voin sen verran vielä tässä kertoa, että AT&T storia ollaan etsimässä tässä, että tota, niin, ei ole kyllä mitään hajua missä se on. Mutta yleensä kun tässä on jonkun puolisen tuntia seisonut paikallaan, niin se on löytynyt. Meillä on missio löytää portaat, missä Rocky Balboa juoksee. Tiedätte sen kohtauksen, missä loppu ensimmäisessä, kun se rupeaa reenaan, niin ei meinaa päästä niitä portaita ylös. Todennäköisesti meidän juokseminen on vastaavaa. Mutta lopussa niin se tuuletus, se juoksee. Se meidän pitäisi saada tehtyä tänään. Ja mä oon kyllä aika vitu eksyksissä, anteeksi Kiro sanoi, niin tota, niiden portaat, ne ei ole nämä portaat esimerkiksi. Tähän mennessä ainoat portaat, mitä on löydetty, että pikkasen niinku huolestuttaa, että päästäänkö koskaan toteuttaa tätä meidän unelmaa, mutta mehän treenattiin Kulosaaressa itse asiassa, tai Juho treenasi näitä rappusten juoksemisen ja tuuletuksen, niin tähän väliin voidaan näyttää sitten, että nyt tulee se, vaikka nyt. Katsotaanko, tuolla on tämmönen kello. Missä? Torni. Kello, torni ja sitten Amerikan lippuja usein pitäisi. Jenkki. Saamme häädön portailta, mutta onneksi ei ollut rockiportta. Täällä on ihan karnevaalimeininki, niin kuin kuvasta näkyy. Käsittämättä pössys päällä. No nyt tästä löyty. Mitkä? Rocky. Rockiportat. Vähän tyhjä olo. Miten mun oikeesti löydettiin jotain, niin kuin mitä lähdettiin etsiä? Vetää tuolla ihan samalla tatsilla kuin Rocky, ja ainakin 7 ihmistä kuvannut just ne. Mutta eihän Rocky punnertanut tolle. Ei, nuo on jotain ihan juttuja, ne tekee jotain tosissaan, mutta niinkö, no ei, tuolla on ainakin 4 ihmistä. Kato, toki nyt vetää tuolla sitä Rockyn juttua. Come guys! Come on girls! Howdy, Shy. What? This is Rocky Balboa. Welcome to NHF. NHL without the map. NHL without the map. NHL without the map. I'm speechless. Sehän on englantia tarkoittaa, että ei löydy sanoja nyt tällä hetkellä. Rupesin tuossa miettimään, että kuinka moni on niin kuin kuvannut täällä sen Rocky-tuuletuksen. Loppujen lopuksi. Mä veikkaan, että aika helvetin moni. Mehän ei kuvata sitä. Mehän ei kuvata missään nimessä. Ei ollut aikomuksenakaan, tietenkään. Ei kuvata, ei. Lähdetäänkö syömään? En mä tiedä, mitä. Siinä Hansin matkassakin ne aina menee syömään. Kyllä me syömäänkin voidaan mennä. Mennään missään nimessä, ei mihinkään oikein ravintola. Pikaruokkaan. Jos joku ihmettelee sitä, että se ei ole tapahtunut tässä meidän ohjelmassa yhtään mitään, se johtuu siitä, että ei meillä tapahdu täällä mitään. Minkäännäköistä mitään ei tapahdu. Tiedätkö sä mitä löysi? Löysi oikeesti Rocky Balboa just. Aha, mistä? Jumalauta, sehän pitää kuvata. Muistatko mitä puhuttiin sitä kuvaamisesta, jos kuvaat minua kuhut, kun minä puhun? Vittu! Onks niin hyvä? Hei, ei tarvi niinku... Vittu kun mä näen, satana mä ajun itellä näin.
Mutta ei vaikeaks menee. Niin, mutta kyllähän sä pystyt kättä laskee ja nostaa. Niin, mutta en mä sitten näe mitään. Niin, mutta et näe vähän. Ei sitä näe kyllä. Eihän sitä näekään. No eihän sitä tarvi nähdä, kun ei sillä ole mitään väliä, jos vähän menee leikkaa sen pää idyt. In an old time string band, my baby plays the guitar. I play the banjo.